Juu, elikkäs tää on ollut Jaa 80 ja tällainen, no en mä tiedä, tiedotusvideot noin, siis ihan vaan tästä, no, tubettamisesta. Sitä, että pidempiä ja tiedotusvideon. Siitä vaan, että mitä kesällä kun on mahtava kesä tulossa varmaan, niin kuvaamaan videoita. Juu, mä käännyn. Noniin. Elikkä siis kuvaamaan enemmän. Tosiaan Minecraftiin liittyen, eli sitä ei tule nyt varmaan vähän aikaan, koska kuvaan MTA:ta. Ei jaksa. Meillä. Ei niin tosiaan, ei jaksa. Nyt Minecraftia. Ehkä modeja saattaa tulla. Jotain klassikkia kavereiden kanssa, tekniklassikkia tai jotain. Mutta en mä usko sitä muuta. Ehkä, no en tiedä. No joo, mutta toivottavasti tykkäsitte ja piditte. Se on Jaa 80 moro.